vesipullo. Sit jos siitä sattuu jotain niinku Niin ei sinne ylös ole järkeä jättää semmoista rajaa, että se hyppää jonkun. Ja se painijasainen kuitenkin varmaan pitää sen niinku... Mitä? Kolmas. Mutta ootko sä nyt samaa mieltä siitä, mikä johto se on? Että testataan ja savu nousee. On. Nyt et se niinku kameralle vielä kysyy, että jos jotain tapahtuu. No, voi nostaa kädet pystyyn. Vapaudun vastuusta lomalta. Tässä pitää vielä tarkastaa, ettei tää voi olla hirveästi öljyä ja tolleen. Joo. Joo. Tässä on tietysti 12. Virrat varmaan päällä. Joo. Nyt se on isolla. Niin siihen signaali tulee jännitellä, niin se pitää mahdottaa. Eli me ollaan jo oikealla jäljellä. Häh? Oikealla jäljellä on. Niin. Jos sinne laittaa 12 volttia, niin sitten kai se... Ei mistä sitä voi olla. Niin joo. Jos sä laitat 12 volttia tuolta ja 12 volttia täältä, niin silloinhan se jännite eroaa. Täällä on olla. Niin. Koska jos me mahdotetaan se ton ekun kautta. Siis ihan joo, sori, mä mietin, joo, tää menee oikein, koska tää pitää häntä muutenkin mahdottaa ja sitten on Niin. Niin, sehän menee hyppärillä sinne. Kyllä. Niin. Mihinköhän meidän mutsku hävisi? Tossa menee niinku varmakin tieto jo alkaa epäröimään, kun tossa on niin monta epäröijää. Siinähän se mutteri on. Niin, toivottavasti ihan hyvä, että asiat tarkastaa speksaa useampaa kertaa. Me voidaan panna testi. Niin, mutta meillä pitää olla virrat päällä. Joo, niin sitten mä näen tuolta, että meneekö se maihin vai ei. Niin, tai kyllä me kuullaan sitten tästä äänestä oikein porukalla. Eli nyt mä laitan päälle. Joo. Nyt se vaan haluaa, että mä poltan sen tonne. Niin haluan joo. Vittu mikä vetää. Asiallista. Hirveä Toi meteli. kuulostaa samalta, tiiätkö, kun skidinä kun tulosti jotain, tiiätkö? Niin. Sama ääni. No me tehdään kyllä toisin päin, koska me halutaan se normaalisti aina pienellä. No jatkuvasti hiljaisella. Juu. Mä testaan nyt semmonen päälle. Miksi se on vähän Paina. Eli se on toisin päin. No sit sillä ei ole mitään väliä kummin päin me otetaan. Mä ajattelin, että siellä on joku relä, joka on niinku, tai joku outputti, joka niinku periaatteessa olisi, että taas niinku 0, niin sit se olisi niinku päällä. Nyt on tää 100%. Onko se säätöteknisesti mitään merkitystä? Eli kummalla se kävi nyt kovaa vauhtia? 100 vai 0? 0. Niin, tää on 100% koko ajan. Niin, se käy hiljaa. Joo. Joo. Pitää vaan muistaa, että pienempi numero Juu. nopeuttaa sitä. Juu. Ei jumalauta, miksi me panna sitä toispäin? Kyllähän me kuitenkin tehdään se kartta sillä, niin jos No, sä paat auton niin. käyntiin, niin se on siinä 30 varmaan. Tätä myös tarkoitin, että kun mä ajattelin, että taas toi on toisin päin. Nyt tässä käy niin, kato. Et nyt kun tää on niinku 0% on täysillä ja 100% on minimillä. Niin. No pannaanko me nyt se sit silleen, miten me ymmärretään se järkevästi? Että isompi numero nopeuttaa sitä. No tälleen mä sen alun perin ajattelin, mutta kato nythän tää toimii vaan toisin, siis tää toimii tässä setissä, tai siis tällä ekulla, niin tää toimii nyt tavallaan niinku vähän nurinkurilla. Käänsin tän näin päin, niin tää näyttää 100% koko ajan. Ei kun niin näyttää, kyllä niin. Sitä mä tarkoitin. Tätä mä luulen, että tää inverteri on niinku... Normaalisti sulla on... Nyt kun meillä toimii se näin päin, että niin. silloin kun on 0%, niin toi on täysillä. Joo. Ja silloin kun on 100%, niin toi on minimillä. Niin, Mä haluaisin niin päin, että silloin kun tää luulee, että se on 0%, niin, just niin. niin se olisi täysin, mutta kun se ei mene niin päin. Tässä Nyt ei se, käänny kuin pelkkä numero. niin, nyt se vaan kääntää sen, että Niin. 100%. Joo. Koska nyt kun mä säädän sen minimisetin, niin se on niinku täysillä koko ajan. Ymmärtäis kaikki nyt tässä yleensä Joo. mukaan lukien. Joo, mutta älä laita tätä mihinkään. Tää on aina Viimeinen vartti. nyt tässä käy niin, että se on täysillä. Mähän sanottiin, että sehän sanoisin se lappu, että se on täysillä 90 ja 100%. Niin sano, joo. Ja tässä tapauksessa 90-100% on silloin, kun se on 0 ja 10 välillä. Niin, Koska se on toisinpäin. niin, Eiks niin? joo. Eli nyt meidän pitää vaan miettiä sitä, että 100% miinus tämä on sen duty cycle. Minimi PVM duty on 10 ja sitten maksimum on 90. Noin, Joo. eiks niin? Ollaan nyt kartalla. Ollaan kartalla joo. Pannaan toi ja sitten testataan sillä kartalla sitä virrat päällä, miten se käyttäytyy. Sitten low pump speed map. Milloin se menee? Aivan. Tiedätkö muuten mitä? No. Eikö tää toimii edelleenkin väärään suuntaan? Koska nyt tässä käy niin, että se on täysin silloin kun se on
niinku jonkun tietyn mapin alapuolelle. Nyt kun se menee, kun tää luulee aina, että hai on niinku miten suuremmaksi se menee. Joo, mutta ei se nyt noin voi olla. Tässä on nyt, ei se nyt voi noin olla. Kyllä se pitää olla silleen, että se... Nää on aina tämmösiä speksauksia nää. Eikö tää perhana tajua sitä, että mä pystyisin antaa niinku tietyn vaikka mapifunktion? No voin laittaa tää Fuel Pump PVA Control. Meidän pitää laittaa tää User PVM1. Niin eli se... Nää on 80. Niin. Jep, eiks niin? Joo. Luultavasti riittää ehkä. Sitten tonne vaikka 70. Jes. Loput vaikka laitetaan sit täysille. Niin. Niin se on kilolla. Joo. Noin. Eli 10. Niin 10. 8,7 baaria. Mikä? Niin, yli. No. Riittääkö se? Vaparialueella niin se on poissa päältä. Tai siis pienimmällä. Pienimmällä, niin. Ja sitten puoli kiloa se on jotain pientä. Joo. Parikymmentä %, en mä tiedä kuinka lineaarinen toi on. Kilolla puolisvälissä se on 50%. Ja sitten 1,5 kiloa, niin se on melkein täysillä. Noin. Lopputarkastus. Se on kiinni. Nokkaan hääritty takaisin. Ja nokka on paikallaan moottorissa. Se on paikallaan. Sitten me laitetaan käyntiin. Joo, se on hyvä. Lukitse vaan! Mitä? Nyt se on nolla! Joo, nyt on. Hyvä! Yes box! Mä luulen, että tää liimaus ei mennyt ihan viimeisen päälle. Tää tulee niin kova alipaine, että kun tää sammuttaa, niin tää menee ja... Niin se suhisee vielä, kun tää sammuttaa tää moti. Mut mä en tiedä mistä kohtaa se suhisee, mä en kuule meinaa sitä. Jossain tässä on niinku katkospaikka. Siis se kuuluu ihan. Niin kuuluu jotain joo. Suhinaa sit. Katsotaan mitä tapahtuu. Mä nostan lappasen ylös, jos ei sit päästä kaasuun. Jos mä nostan molemmat kädet, sit mä oon innoissaan. Paljon. Mutta semmonen 50 prosenttia saa kaasuun vaikka. Joo. Mä oon raikas. Puoliraikas. Omat sä? Vähän erilainen vetoa kuin ennen. On. 1,65 baaria. Nimen. Eli täällä on nyt User PVM 17 prossaa, Fuel Duty Primary 66 prossaa. Joo, sieltä tulee se 230 heppaa. Joo. Sitten kun toi notkahtaa tuon Fuel Pressin, niin toi Landa käy 085. Mä kyllä räätään kohti meidän demo. Joo, me raita vaan. Täällä mennään. Nyt on boostia, 1,75. Kato, 1,9. Hei, kato, on 2 baaria. Se riittää. Joo, se käy tuolla. Joo, meni yli 2 baarin tossa. Ennen rajoitintakin jo. Niin, mennään laihalle, mut Fuel Duty Primary 96 prossaa. Miten se voi olla? Niinku moottorin paine ei nouse. No Fuel Pressi on 4,6 baaria, kyllä se nousee. Nyt on ihan semitasainen. Millä vaihteella sä lähdit vetää? Kakkosen. Vai lähdit? Joo. Noin. Se huonioittaa? Ei se. siis kakkosvaihteella niin. Se Fuel Pressi vetää tommosen pienen sahalaidan tossa. Niin, se on rajoitin? Joo. Oho, se kävi meidän raikkarilla. Niin kävi, joo. Joo, ei sit mitään, sit kunnolla. Mut se vetää jostain syystä Fuel Duty aika piippuun, vaikka Fuel Pressi nousee niinku pitää ja
GP-ottimenen ja 10, niin mitä? No joo. Tää alkaa olla vähän veto jo. Joo, ja ollaan jo rikkaalla silti vielä. Niin. Mä otin vähän maksun pari laajemmalle tosta vähän. Pitäisikö laittaa tuo rajoitin silleen, että se katkaisee ensin sytkää ja sit vasta bensaa? No eikö se pauku tarpeeksi? Paukkuu, mutta itse aina tykkää katkoa ennemmin sytkää, koska sitten, että kun se alkaa katkoa sitä bensaa vähän ennen, niin sitten se voi... Niin. Joo. Sen takia tääkin... Mitäs tää nyt tälleen savuttaa? En mä tiedä, pitäisikö käydä kattoo? Onko se huono juttu? Ei se yleensä oo. Ota se vesipullo. Tää on hyvä, että tälleen savu nousee bensaan samalla. Ajattava nelosmittaria mennään sammuttaa tulipaloa. Täällä on kato kaikki ihan voideltu taas. Positiivista on, että tää toimii taas. Mennäänkö kovaa? Ei uskois, että täällä sulla veneen moottorilla näin kovaa pääsee. Mä ajattelin, että mä tankkaan 60 litraa, että täällä on mennyt paljon polttoa, mutta tää on ekoauto. Ei tää kuluta paljon mitään. On se öljy. Mutta hei, aika paljon. Tästä on paljon. Miksi se tulee tuolta? Sehän tuli ihan siitä lootaan. Tää Tältä puolelta se on kuiva. Sitä pääsi niinku plörähtää vähän tossa yksi päivä. No. Nyt se on niinku tossa. Se tulee tosta yhdestä öljypumpun liittymästä. Tulee joo. Ihme, et se tohon sitä löräytti. Aivan, se on sitten Kyllä sitä toi. Näytäpä sitä, annapa tänne. Täällä on kunnon lamput, meikä Dorolla yrittää kurkkia. Toi putki aika irti. No joo. Onko se paha? Ei se oo paha, jos pelkkä putki on. Pyöritään jossain mudassa näiden vehkeiden kanssa aina. Mikäs tää sininen on? Eiks tossa oo vähän niinku joku märkä On, siis se on vuotanut jo. Tää on nyt kyllä aika bueno. Joo. Mites jos sä täräytät sen käyntiin nyt ja vähän katsellaan sinne alla? Pitäisikö tästä siirtyä tästä polttoaineaseman välittömästä läheisyydestä pois? Tulee vielä koko ajan. Just ei tarvii ainakaan enää miettiä sitä ylivuotoa. Toi on vanhat läikät. Toi oli jo noin läikät. Nyt oli pito, millä pykälällä vedettiin? Tälleen se perä menee rikki. Nyt on jarruttaa jostain syystä. Perä rikki. Onko? Nyt jo. Katoppa. Kato joo. Mulla oli vapaalla vielä. Vai onks mulla tää käsijarru päällä? On. Eiku, otiks mä se äsken... Kumpi mulla oli? En mä tiedä. tiedä. Siis oliks sul... Älä vaan sano, että sulla oli käsijarru koko ajan. En mä tiedä. Mä ajattelin, että mulla meni perä rikki. Joo, mutta kaverilla oli käsijarru koko ajan päällä. Immakos se otti vähän baastia tuossa. Mutta ainakin saatiin sinä ajettua takajalle. Jos on näin. Tästä mistä se boostaa rankiten nyt, niin vähän pois. Sit varmaan kun se maksimi vääntö vähän tippuu tosta, niin sit se kyllä kestää varmaan 15 astetta, mutta ottaa tästä pois noin 16, 15. Se voi vielä vitosvaihteella kyllä antaa lisää vielä boostia. Niin voi. Toisaalta harvemmin tässä nyt tulee millään vitosvaihteella vedettyä mitään ihan hirveän rankkaa boostia. Se oli helpoin peräremontti ikinä. Tää on ihan kiva, kun tää on ihan semmin kevyt vehje, niin Joo. tää on silleen ihan ketterä. Tämmönen ihan perus mukava vanha Volvo. Niin. Baariin se ottaa ja nyt se on tulee puolipressikin. Meillä tästä vähän sylytys koko ajan pienentäne tosta, mistä lähtee. Tää edelleen käy rikkaan.
Katsomusta jo. Joo, kyllä se pikkuhiljaa siitä kun saadaan hommat katsomaan. Mä oon ikinä toiminut näin hyvin. Tää on vähän sellaisia juttuja, että ei voi käyttää niin paljon aikaa kuin haluaa. Loput on sua niin sanotusti. Jännä. Joo. On se aika hieno. No. Voisi olla huonompikin. Ei se ikkunaveivi kummis. No se ovi on tuolla askelokasta. Joo, tää on tuttu homma. Se on parempi kato tuon paineokamman kanssa, että se on toi askelokasta. Niin on joo, ja ihan selvästi huomasta rampissa. Mä ajattelin kun lähti luistoon, että varmaan toi veivi vähän etti tuon askelokerrassa. Niin ihan. Ihmeen hyvin tän saa kuitenkin toimia, kun yleensä tämmösten polttoreiden kanssa ja kaikista tämmöisissä pikkuja ongelmia, kun on niin tipoiset suuttimet. Ja isot järin noppeja. Niin, varsinkin iso kaasuläppä, niin joita ei meidän saada millään toimia. Niin nyt kun taas kiihdytelty, miten auto herää ja sit mä oon käsin niin kun vetänyt tää suht lineaariseksi. Joo. Mutta tämmöisellä kartalla uskaltaa vetää ihan vaikka 3 kesää putkeen. Joo. Semmoinen se pitääkin olla, koska se, Niin. se että se on limitillä, niin se ei oo kyllä voi olla. Voitais vielä vetää siitä hana niinku pohjaan. Kuulaa ylihuomenta. Joo. Ei tää mahtunut mitään. Ei niin. Se oli ihan jees. Joo. Siinä on rikas. Siinä rikkaalla. Anna siellä. Joo, siitä. Rikkaalle menee. Mites nyt? Nyt menee. Ei tällä eikä mitään. Ota siis. Mikä tää on? Kuuntele. Tää on kun oikealta takautunut semmonen joku. Voidaan sitä pysäyttää kappale. Toi siihen veteen. Kato. Ihmeellinen meteli tuli tossa. Joo. Mä ajattelin. Taas sitä tulee kuviteltua kaikkia liikoja. 7, 6, 7, 5. Joo, se on hyvä. Se on just hyvä safe. Safe mode on. Niin, no mä väitän, että ihan hirveesti ei tule enempää tehoa edes saamaan vaikka tosta. Siinä on lohkolämmitin. Screameri on kääntynyt, se lämmittää blogiin. Olisiko tämmönen kenttäfiksaus? Tää on tänään kenttäfistaus. Ei me mitään oikeesti pahaa ongelmaa vielä ollutkaan. No kerran on perä hajonnut. Niin. Lähdetään kotiloon ja Kaikki okei. kaikki okei. It's okay to be gay. Vanha kuuluisa ruotsalainen sananlasku. Vähän täytyy tunnustaa väriä väliin. Eikö ole ihan vaan, jos tarvii tehdä nuotio, niin mä otin tän. Mikä suti tossa? Joo. Joo, tärisee koko horisontti ja äijät. Mä en muuttanut sitä rajoitet vielä, mutta mä muuttasin sen melkein. Meinaat sä? Se ottaa häijysti sulle kiinni ja sitten on naula edelleen Antoni siellä päässä. Niin. Kokeile kerran. Rajoittajalle vetää kaavilla. Nyt ei sano mitään. Tuo ja tuntuu paremmalta kuin se Joo, niin. ota niin jyrkästi siihen. Hyvä vihainen laite. On aika vihainen, joo. Ei uskois elimyttäiseksi ihan heti. Niin. Se on hänessä. Hei. Miljoonat kiitokset. Tästä Ei tulee muuta. paras.